Niin minä nyt kuvaan tätä videota koko ajan. Mä en ole kuvannut. Olen kuvannut koko ajan. Joo, joo. Tuolta menee joku polku täältä. Taitaa se sinne tulla tämäkin.
No se on varmaan, että sinne ei ainakaan saa mennä ollenkaan. Aidan viertä menee polku siellä. Joo, joo, mutta mä katsoisin, että näkyy siellä mitä erityisiä lintuja. Onko tämä lintuja varten? Ei, kun siellä on lampaita. Jaa, juu just. Linnut pesii siellä, niin ei saa mennä häiriksi. Kyllä ne varmaan pesiikin täällä. Joo, mutta kyllä sinne saa mennä. Juu, juu. Punkki.